Piha- ja puutarhapalvelu Tampere. Jatkamme pari päivää sitten keskeytynyttä puisto Alppiruusun istutusta. Haimme lisää roodomultaa. Kuten näette, niin tämä ei haise tavalliselle mullalle, vaan ihan mettämaalle. Tätä kelpaa pistää. Nämä on nyt 7,5 € säkki tuolla Honkasen puutarhalla. Tässä kun on tämmöisestä tavarasta kyse, niin voi oikeastaan heittää jonkin eväät tuolle suoraan. Tuolla on sitten tehty. Sen verran varotaan, ettei nämä kukkaset irtoa, eli sen takia se lapiolla laittoo vähän karvan verran viisaampi tapa. Tässä nyt liian lähelle tätä kuskaa, niin kukkaset on sen verran lentosia, että niitä sieltä on vaarana irrota, mutta tässä on nyt imalaista, mehiläistä, kärpäsiä pölyttämässä tätä ja tällainen näitä irtoaa, jos varomattomasti liikkuu näitä kukkasia. Ja tää nyt ei tämmöisessä plus 12 asteen, 10 asteen lämpötilassa nyt hellekauden jälkeen erityisesti haise, mutta kimalaisille tää maittaa ja oikein hyvää kesää teillekin ja tilaukset, tiedustelut talonmiespalvelut@gmail.com ja kaunista kesää. Tamperilainen puutarhuri saapuu tilauksesta paikalle, käteismaksu. Edetään ja kotitalousvähennyskuitti tilaus sähköpostiin. Ottakaa yhteyttä, se on moro ja kippissäs koulu.